mä olisin ollut hyvin äkkiä Siperiassa istumassa sillä, jos mä olisin joutunut kiinni siitä, että mä oon siellä väärällä passilla ja nimellä. Että miten mä olisin selittänyt, että en mä tullut sinne mitään vakoilemaan, että mä tulin vaan katsoa, että millaisia punk-bändejä täällä on. Silloin kun Neuvostoliitto oli kaatumaisillaan, niin Viro haki itsenäisyyttä ja Viro haki Suomelta tukea. Ja silloin me punkkarit lähdettiin rakentelemaan mielestuksia, mentiin jälleen Tehtaankadulle osoittamaan mieltä, että Viro tarvitsee itsenäisyyden. He ovat oma valtionsa, jos he haluavat kansa itsenäistyä ja hoitaa omat juttunsa, niin heillä pitää olla oikeus siihen. Ei saa niin kuin olla tämmöinen isäliitto. Ja silloinkin oli jälleen poliisit siellä niin kuin meitä hakkaamassa ja hajottamassa mielestuksia, että hei, täällä ei tällaista saa tehdä. Siinä vaiheessa, kun alkoi Vox Populien keikoilla pyörii, niin sitten tuli enemmän tämä anarkismi ja tällaiset niinku mieleen. Että niitä asioita oli hirveän vaikea itsekseen tutkia. Tai silleen, että no, kirjastossa lainassa onkin anarkismikirjan, niin sehän oli jotain ihan filosofiaa. Tietenkin se anarkismi löytyy jostain sieltä 1800-1900-luvun aatetaustasta, joku venäläistä Bakuninin ajatuksesta. Ja anarkismihan oli silloin niin kuin tiettyä kommunismin vastaisuutta, proletariatin diktatuurin vastaisuutta. Tuolla anarkismissa oli se yksilöllisyyden idea. Se ehkä mikä keskeistä anarkismissa oli se valtion vastustaminen ja sen ajatus, että yhteiselämä pitää järjestää jollain muulla tavoin kuin valtion kautta. Ei se oikein auennut välttämättä. Että ei se ollutkaan sitä, että mennään johonkin ja riehutaan, vaan se oli jotain niin suurta ja taiteellista, että se oikeastaan meni ihan ylilipan. Suomen sivistyssanakirja kertoo, että anarkia on muka sekasorto. Mutta mikäli asiaan perehtyy, tajuaa, että sanakirja erehtyy. Kyllähän siellä paljon anarkosyndikalismia ja tämmöisiä hienoja termejä sitten aina niin kuin ajettiin päähän siellä Vuoritalolla ja Vox Populin keikoilla. Että ehkä se anarkismi, mistä silloin puhuttiin, niin se oli sitten taas vähän erilaista kuin mitä alkoi sitten myöhemmin olla anarkistiliitoja ja näiden, jotka oli huomattavasti poliittisempia. Et mun mielestä Vox Populi, mä ajattelen sen kuitenkin tämmöisenä yhdenlaisena elävän musiikin, ei nyt yhdistyksenä, mutta tämmöisenä keikkajärkkäjänä. Vox Populi oli alun perin tällaista niin kuin loinruutilaista kansanperinteen keräystyötä. Keräsimme tästä urbaania, spontaania nuorisomusiikkia Suomesta. Sekasorto oli ehkä ensimmäisiä Suomen tällaisia hyvin anarkistisia punk-bändejä. Tietysti biisien nimet kertoo paljon, että jos on Me ei luovuteta -niminen biisi, jos on Älä tottele, ajattele nyt, Kaatakaa hallitus, Mä en kunnioita sotilaita, Vihaan poliiseja, Älä lyö lasta, Eläinaktivistit, Oikeutet, Eläinten vallankumous. Poliisilaitokselta. Onko ruumis vielä talossa? Ainakin Helsingissä poliisit, niin ne katsoi suoraan, että missä päin siellä jono maa ja raahas saman tien niskasta Maijaa ja Roballe. Ja sitten, no niin, alappa nyt sitten kertoa, että milloin te suunnittelitte Kemppaisen kanssa tämän jutun. Muistan sen, että lähestulkoon joka mielenostuksessa, mitä järjestettiin, niin aina oli valokuvaajat paikalla. Ja ne ei ollut lehdistön kuvaajat, vaan ne oli näitä rakkaita Virkavallan edustajia. Ja he napsivat kuvia sivusta ja takaa ja edestä ja kaikkialta. No, silloin kun te valtasitte tämän talon, niin tiesittekö te, että se oli lainvastainen teko? No. No, mutta kuitenkin valtasitte.
No ei me oltais muuten sieltä. Olitteko te anonut aikaisemmin näitä nuorisotiloja vai? Joo, me kerättiin nimiä. Vietiin ne johonkin juttuun. Tuossa Vallilassa oli semmoinen vanha kaksikerroksinen iso lastenkoti, joka oli jäänyt käyttämättömäksi ja mentiin sinne valtaamaan sitä ja siihen sisältyi semmoinen hauska episodi, että me oltiin Lepakolla silloin suunnittelemaan sitä valtausta ja lähdettiin sitten Lepakolta niin kuin valtaa sitä illalla. Ja meillä oli idea sitten, että ei jaksa kävellä sinne, niin hypätään sporaa. Ja sitten me päätettiin, että me vallataan spora siinä matkalla ja vaaditaan, että se ajaa sinne. Ja mä muun muassa itse oli sitten seisoin niin kuin siinä Lepakko edessä sporan raiteella ja pysäytettiin spora siihen ja jengi hyppäsi ineen sinne ja mentiin sitten kuskille sanoa, että hei, tää spora on vallattu, että nyt annat mennä, etkä ota ketään kyytiin. Ja näin me mentiin talovaltaan vallattulla sporalla sitten ja meitä oli siellä todella paljon siellä, niin kuin siellä talonvaltauksessa ja sitten meillä oli semmoinen tilanne vielä, että kun sinnehän ei tullut sähköjä, niin meillä oli sitten generaattori ja sitten laitettiin sen kautta virrat ja sitten bändi veti siellä niinku keikkaa siellä ja rakennettiin sinne hyvät parrikaadit, että kytät ei pääse sisään sinne Päijänteen tielle. Siellä sitten soitettiin keikka pimeässä mökissä, mikä oli täynnä punkkia, että se oli hylätty talo. Hyväkuntoinen kylläkin, että siitä olisi ehkä voinut kunnostamaan saadakin vielä jotain. Me päätettiin, että kannattaa korjata sitä. Että tietenkin voi mennä myös byrokratian kautta nyt, mutta koska täällä oli niin kiire. Se voisi vaikka se voisi vaikka palaa täydellisesti ihan lähiaikana, jos me ei oltaisi tultu tänne. Ja siksi me tultiin korjaamaan. Se oli ainoa mahdollisuus. Mihin te aiotte tätä taloa tulevaisuudessa käyttää? No, me halutaan asua täällä. Tää on hyvä paikka. Ja emme oikeastaan vallattukaan tätä, vaan me tultiin tänne sitä varten niin ilman, että tämä vuokrasopimus oli selvä, että tätä taloa niin oltiin purkamassa tai vandalisoitiin ja tuhottiin aika pahasti. Oltiin menossa katsoa yhtä taloa, mikä me oltiin päätetty, että vallataan siinä vähän ajan päästä. Ja sitten poliisit pysäytti meidät ja me oltiin Kemppaisen autolla liikkeellä. Ja kun meillä oli kaikki sorkkaraudat ja maglightit siinä jaloissa ja ne tietenkin katseli, että mitä meillä on autossa. Ihme kumman ne ei sanonut niistä mitään. Ne oli vaan kiinnostunut siitä, että Kemppaisella oli maksamattomia sakkoja ja sitten vei sen mennessään siitä poliisilaitokselle ja sitten mun piti lähteä hakemaan dekan kassasta rahaa, että mä saan sen lunastettua ulos sieltä, että me voidaan jatkaa tätä valtausprojektia. Ja sitten kun menin sinne poliisilaitokselle maksaa niitä sakkoja, niin ne kysyi, että mikä tämän Kemppaisen nimi sitten on kokonaan. Ja sitten mä että en mä tiedä, että se on vaan Kemppainen. No missä se asuu? Meidän keittiössä. No miten niin et tiedä, mikä sen nimi on? Ja en mä ole koskaan kysynyt. Sitten se poliisi oli ihan hermona, että miten niin et ole kysynyt joltain, joka asuu teidän keittiössä, että mikä sen nimi on. Ja sitten mä sanoin, no tiedänhän mä, se on Kemppainen. Ja sitten siitä niin kuin intettiin sitä eesiä taas ja sitten mä sain ne sakot maksettua siinä ja se jäi sinne mulle vielä huutelemaan perään se poliisi, että kyllä minä ainakin tuttuni tunnen nimeltä ja mä olin sille vaan,